Tervetuloa Ässät Kärpätottelun mediatilaisuuteen. Tilaisuuden ensimmäinen puheenvuoro. Kärppien päävalmentaja Kai Suikkanen, kommentit ottelusta, ole hyvä. Joo, Ässät oli hyvä ja pirteä. Me ei oltu niin pirteitä, niin sitten ei hävittää. Kaksi järkyttävää mokaa tuli meille, mistä molemmista rankasti. Päästiin tuossa lopussa vielä pikkusta kirja vetäsemään ja tehty ilman molaria kavennus, mutta ei sitten se enempää riittänyt. Kokonaisuutena tuo meidän pelaaminen niin se oli koko ajan niin kuin pikkusen vaille. Ettei, tietenkin en mä tiedä vaikuttiko se sitten, että oli tiistaina niin hyvä peli ja onnistui kaikki, niin tänään sitten ei ihan päästy semmoiseen tekemiseen, mitä olisi haluttu. Ja Ässät pelasi taas luokkaa paremmin, mitä Lukko pelasi tiistaina, niin se ei vaan sitten yksinkertaisesti riittänyt, mutta maaleissa, mitä omiin meni, niin maksettiin kyllä isosta virheestä niin kova hinta, mutta niistähän ei yleensä maalit tehdä. Mutta ei tässä mitään, tulosta kunnioitetaan ja parempi voitti. Kiitoksia sitten Ässien päävalmentaja Jyrki Aho. Kommentit ottelusta ja onnittelut voitosta, ole hyvä. Joo, kyllähän tuo niin kuin kova peli oli taas, että Kärpät on pelannut erinomaisesti, ehkä ei tänään kieltämättä niin kuin ollut niin fressi, mutta joka tapauksessa niin me onnistuttiin myöskin kohtalaisen hyvin tuossa puolustuspelaamisessa tänään ja oikeastaan puolustaminen toimi siihen loppuun asti aika hyvin, että sitten siinä tuli yksi läpiajo ja sen seurauksena sitten ylivoima. Kovaa työtä se vaatii puolustaa Kärppiä vastaan niin kuin vaihdosta toiseen ja meillä oli siinä, ja oikeastaan Kärpillä oli ensimmäisessä erässä, niin siinä niillä ylivoimilla oli omat aiheensa tehdä sitten maaleja, mutta kestettiin siinä. Ja sitten taas toisessa erässä meillä oli omat aiheemme kyllä myöskin sitten noista suorista hyökkäyksistä tehdä maaleja, mutta ei onnistuttu niissä paikoissa. Ja sittenhän se tarkoittaa sitä, että peli menee kyllä yleensä aika tiukas. Tyytyväinen pitää olla tuohon loppuun, että meillä on niin kuin nyt muutamassa pelissä, kun ollaan johtoasema pystytty pitämään, niin on ollut semmoista oikeanlaista taisteluhenkeä ja isossa kuvassa niin kuin se semmoinen taistelu ja niin kuin nyt se arvo on pikkuhiljaa taas tulossa takaisin noiden muutaman tappiopelin jälkeen, että sitten taas päästään asioissa eteenpäin. Tyytyväinen pitää 3 pisteeseen olla ja tyytyväinen pitää olla Paakkolanvaaran kentän pelaamiseen, että he on kyllä niin kuin pelaa erittäin fiksusti tilanteita tuolla. Ja tietysti Varttisen onnistuminen, että Varttisella oli monta hienoa paikkaa tänään ja sitten hienoa, että tuli se palkintokin sitten loppujen lopuksi. Kiitos. Seuraavaan otteluun saadaan valmistautua rauhassa keskiviikkona. Kotona vastassa TPS, minkälaisia ajatuksia tästä tulevasta kotipelistä ja miten siihen valmistaudutaan? No, huomenna meillä on viikonloppu tosiaan vapaa, niin huomenna otetaan vähän semmoinen välipäivä. Käydään kyllä jäällä touhuamassa pikkasen siinä, mutta sitten tehdään vähän muita juttuja siinä yhteydessä ja sitten viikonloppu vapaa ja aletaan taas kerimään sitä lankakerää vähän tiukemmaksi sitten siinä maanantaina. Kiitos. Sitten kysymyksiä. Media. Selvä, asiat tuli tältä osaa käsiteltyä. Tosiaan seuraava ottelu kotona keskiviikkona TPS.